Minä en ymmärrä sitä, että minkä vitun takia siitä pitää nyt niin vouhkata siitä, kun ne 2 idioottia kuolivat siinä mopoauto-onnettomuudessa. Mikä helvetin uutisointivimma siitä on, kun ne 2 kuolivat, kun voi kamala, kun pakettiauto törmäsi ja ne nuoret kuolivat. Vittu ihan oikein. Mitäs ajovat niillä vitun niillä mopoautoilla? Ei ne kuulu maanteille. Ne on vittu semmosia leluja, että niille pitäisi ajaa jossakin soramontuissa mieluummin kuin jossain oikeissa aikuisten ihmisten maanteillä. Ihan oikein niille. Tiedä mitä lie olleet menossa tekemään tai mistä lie olleet tulossa mitä tekemästä. Oliko siinä tyttö ja poika, kun siinä oli ollut kuljettamassa? Kyllä sen tietää, mitä ne on ollut touhuamassa ja mitä ovat menossa. Kuitenkin olleet naiden rutkuttamassa tai menossa naiden rutkuttamaan. Vittu ihan oikein, että henki lähti. Ei minua kyllä säälitä paskan vertaa, jos 2 tuon ikäistä kiimasta apinaa kuollee. Kyllä sais enemmänkin tippua päitä poikkeen mopoauto-onnettomuuksissa, niin loppus niittenkin käyttö Suomessa. Ihan niitten omaa syy. Mitäs menivät sinne maantielle isojen autojen sekaan hidastelemaan ja ajelemaan. Henki pois useammaltakin nuorelta, niin se olisi hyvä. Helikopteri! Mediheli! Liekköhän jossakin Tahkolle päin menossa. Siellä on ilmeisesti sattunut rinteessä onnettomuus isompi. Joku eteläsuomalainen runkkari loukkaantunut. Hyvä juttu. Mitäs menevät rinteisiin? Se on vaarallinen harrastus ja osaavat vittu itsensä syyttää, että luita murtuu. Sais vaan useamminkin sattua tuommoisia, niin loppu se laskettelukin Suomesta.